Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Rahamuseoon. Minä olen Rickard Brander Suomen Pankin viestinnästä. Ohjelmassa tänään on Studia Monetaria-luento. Puhujana on Pentti Hakkarainen ja otsikko on Mitä eurooppalaisille pankeille kuuluu. Muutama sana illan puhujasta. Pentti Hakkarainen on Suomen Pankin johtokunnan pitkäaikainen jäsen. Hän on johtokunnan varapuheenjohtajana. Hän toimii myös finanssivalvonnan johtokunnan puheenjohtajana ja hän johtaa myös Euroopan keskuspankkijärjestelmän budjettikomiteaa. Tämä tilaisuus, joka kestää arviolta tunnin, lähetetään suorana lähetyksenä verkossa ja Rahamuseon nettisivujen kautta julkaistaan tallenne luennosta ja keskustelusta luultavasti huomenna. Mikäli teillä on jotain kysyttävää Pentiltä luento-osuuden jälkeen, niin pyydän käyttämään mikrofonia. Pentti, ole hyvä. Kiitoksia. Hyvät naiset ja herrat, useita ystäviä joukossa, tervetuloa. Tervetuloa Studia Monetariaan. Nämä ovat olleet sillä lailla ilahduttavia tilaisuuksia, kuten myös tämä, että meillä on mukavasti väkeä. Minulla on ilo viedä teidät Euroopan pankkimarkkinoille ja Euroopan pankkimarkkinat on olleet paljon keskustelun kohteena rahoitusmarkkinoiden median huomiona ja syynä on aika pitkälle se, että osakekurssit eurooppalaisilla pankeilla ovat kehittyneet varsin huonosti. Minä käyn tässä läpi eurooppalaista pankkisektoria, jonkun verran yksittäisiä seikkoja, jotka vaikuttavat siellä tähän kehitykseen, mutta vältän menemästä yksittäisiin pankkeihin ja tämä sen takia, että niin kuin keskuspankin ja valvojan näkökulmasta ei yksittäisiä toimijoita arvioida. Ja pyrin niin kuin siihen, että minä valotan vähän taustoja, minkä takia pankeilla menee niin kuin menee Euroopassa. Mitä eurooppalaisille pankeille kuuluu on otsikko ja siihen voisi vastata, että sekä hyvä että huonoa. Hyvä on varmasti se, että pankit ovat näiden kansainvälisten sääntelyuudistusten johdosta ja erilaisten vaatimusten johdosta, joita tuli finanssikriisin 2008 jälkeen eri puolilta. Pankit ovat paljon vahvempia, ne ovat kestävämpiä kaikennäköisille reaalitalouden rahoitusmarkkinoiden negatiiviselle sokeille. Tätä osoittaa muun muassa se, että kun tapahtui Brexit-äänestys, niin markkinoille ei levinnyt semmoisia haitallisia kehityskulkuja, joita ehkä vähän ennakolta pelättiin. On toki samaan hengenvetoon sanottava, että Englannin keskuspankki Bank of England lähti hyvin nopeasti välittömästi tekemään toimia, jolla varmisti, että brittiläinen rahoitusjärjestelmä toimii ja sillä tavalla myös huolehti siitä, että sieltä ei tule haittavaikutuksia muualle. Tämä on niin kuin hyvää, mitä pankeille kuuluu. Toisaalta niille kuuluu vähän haasteita. Kriisin jälkeinen aika on ollut haastava. Pankkien on pitänyt pystyä jatkamaan toimintaa monilta osin vaikeammassa toimintaympäristössä, jota on leimannut heikko talouden kasvu. Kasvun näkymät ovat vaisuja. Samaan aikaan on matala korkotaso, joka on vaikuttanut pankkien ansaintakykyyn. Minä palaan siihen vähän myöhemmin. Ja monet pankit myös ehkä osittain perustellusti, joskus perusteettomasti sanovat, että tämä sääntely, tsunami, lisääntynyt sääntely on haitannut niiden toimintaa. Jonkun verran myös
siellä on tullut kilpailua uusilta alueilta. Tähänkin minä palaan myöhemmin. Ja lopuksi huonoa on se, että finanssikriisin 2008 jälkeen jäi aikamoinen lasti hoidettavaksi. Puhutaan ongelmaluotoista, joiden määrä on varsin suuri. Ja niiden sulattelu ja ratkaisun haku siihen vielä kestää ja aika näyttää, että miten siitä päästään eteenpäin. Tämä matala korkotaso on haasteellinen. Aleneva korkotaso on ollut hyvä, mutta matala korkotaso haasteellinen. Jatkuessaan pitkään se vaikuttaa pankkien kannattavuuteen ja sitä kautta sitten syö pankkien vakavaraisuutta. Tällainen tilanne, jossa on ollut finanssikriisiä, on sääntelyä ja tiettyjä ongelmia hoidettavana, olisi myös otollinen rakennemuutokselle ja otollinen uudelle kilpailulle. Ja varmaan sitä tullaan sitten ajan kanssa näkemään. Tällä hetkellä pankit ovat olleet erittäin varovaisia vielä näiden uusien toimintamallien yritysjärjestelyjen suhteen. Ja se, mikä on huomattavaa Euroopassa myös yhtenä piirteenä, on se, että pankit eivät ole veljeksiä keskenään. Siellä on täysin erilaisia pankkeja toimintamalliltaan ja myös erilaisia pankkeja sen suhteen, että miten suuria haasteita ne mahdollisesti kohtaavat sen oman toimintamallin johdosta. Joillakin on paljon valoisemmat näkymät kuin toisilla. Mennään eteenpäin ja katsotaan sitten pankkeja yhdellä tärkeällä mittarilla, joka on vakavaraisuus. Jostain syystä tämä masina ei toimi, ehkä tässä on patterit menneet. No nyt! Pankkien vakavaraisuus on parantunut tasaisesti. Ja pankkitoiminnassa tämmöistä niin kuin vakauden seurantaa hoidetaan erityisesti sillä, että mikä on oman pääoman suhde koko taseeseen tai riskipainotettuihin saamisiin. Ja siellä tärkeitä mittareita on tämmöinen Tier 1 vakavaraisuus, joka kertoo sen, että miten on tämmöistä hyvää pääomaa suhteessa pankin riskipainotettuihin saamisiin. Ja toinen on sitten vielä semmoinen, joka 2 vuotta sitten lanseerattiin, tämmöinen ydinvakavaraisuus, jossa siitä Tier 1 vakavaraisuudesta vielä erotettiin semmoinen oikein hyvää omaa pääomaa, ydinpääomaa, joka on kestokyvyltään sitten selvästi parempaa kuin tämä Tier oma pääoma, ensisijainen pääoma, koska tähän ensisijaiseen pääomaan luetaan myös semmoisia eriä, joilla on hiukan velka-ominaisuutta mukana ja joka ei ole aivan osakepääomaan ydin oman pääomaan veroista. Kun tätä kuvaa nyt katsoo, niin siinä punainen käyrä kertoo, tai lohen värinen käyrä kertoo sen, että mikä on mediaani vakavaraisuus eurooppalaisilla pankeilla. Ylin musta kertoo kaikista vahvimman pankin vakavaraisuuden, tämä tässä näin, ja tässä on se hajonta, joka vakavaraisuudessa on, ja tuossa on heikoimmalla vakavaraisuudella varustettu. Ja tässä on niin sanottu kvarttiiliväli, jossa on puolet pankeista. Ja tässä, kun te tätä kuvaa analysoitte ja tarkastelette, niin ainakin pari johtopäätöstä voi tehdä. Ensimmäinen on se, että pankkien vakavaraisuus on parantunut tasaisesti sitten vuoden 2008, eli finanssikriisin. Se on lähes kaksinkertaistunut. Mediaanitapauksessa, joka on tuo punainen, niin kertoo sen. Toinen, minkä tästä voi johtopäätöksen vetää, niin on se, että pankit ovat varsin erilaisia vakavaraisuuden suhteen.
on pankkeja, jotka ovat hyvin vahvoja ja pankkeja, jotka ovat selvästi heikompia. Ja näillä on suuria eroja. Mutta myös näiden heikkojen pankkien vakavaraisuus on selvästi parantunut viime vuosien aikana. Ja kaikki pankit ylittävät sen minimivakavaraisuuden, joka on asetettu pankkitoiminnalle, joka on tämä Tier 1-mittarilla mitaten vähintään 8%. Ja pankit ovat itse asettaneet tiukempia vakavaraisuuksia, jotkut valvojat asettaneet tiukempia vakavaraisuusasteita. Ja jonkun verran näitä testataan stressitesteillä ja siihen palaan hiukan myöhemmin. Toinen hyvä asia pankeilla on se, että ne ovat saaneet entistä vakaampaa jälleenrahoitusta. Pankit itse rahoittavat toimintaansa ja se tapahtuu eri muodoin. Tässä on kaksi kuvaa. Tuo vasemmanpuoleinen kuva kertoo sen, että miten talletukset, mikä osuus talletuksista on pankkien varainhankinnassa ja kertoo, miten se vuosituhannen vaihteesta talletusten määrä on koko varainhankinnasta kasvanut. Jälleen kerran tässä tuo lohenpunainen, minä olen kalastaja, käytän sen takia, kertoo sen mediaanin ja se on vahvistunut. Ja sitten tässä on puolet pankeista ylin ja alin. Ja täällä on pankkeja, jotka käytännössä rahoittavat oman luotonantonsa talletuksilla ja pankkeja, jotka oman luotonannostaan rahoittavat talletuksilla murto-osaan, tuommoisen noin vähän vajaa 40%. Suurin osa kuitenkin tuolla välissä. Ja tämä toinen kuva, oikeanpuoleinen kuva, kertoo sen, että miten tämmöinen kestävä rahoitus, joka on siellä taustalla, niin se on siten vahvistunut, se kestävä rahoitus, että markkinarahoitus, joka on markkinoilta otettua lyhytaikaista tai pitkäaikaista rahoitusta, siihen on luettu mukaan myös rahoitus keskuspankeista. Tässä nyt näkyy pankkien väliset lainat, interbank-markkinoiden lainat pankeille myös tässä mukana. Ja kertoo sen, että tämmöisen herkästi liikkuvan jälleenrahoituksen määrä on laskenut. Näin ollen pankit ovat vahvistaneet omaa liiketoimintaansa, vahvistaneet omaa rahoituspohjaansa. Samaan aikaan ne on siirtäneet sitä lyhytaikaista rahoitusta entistä pidempiaikaiseksi rahoitukseksi, joka on järkevää nyt tämmöisen korkokäyrän aikana, jolloin käytännössä pitkäaikaisesta rahoituksesta ei tarvitse maksaa kovin paljon enempää kuin mitä lyhytaikainen rahoitus on ollut. Sitten pankkien kannattavuus, ja kun on tarkasteltu tämmöistä toiminnan vakautta vakavaraisuuden näkökulmasta ja sitten rahoituksen näkökulmasta, hyvä tarkastella pankkeja kannattavuuden näkökulmasta, ja pankkien kannattavuus on ollut pitkään heikkoa. Tuossa vasemmanpuolimmainen kuva kertoo sen, että mikä on oman pääoman tuotto. Tätä oman pääoman tuottoa käytetään yleisesti kannattavuuden mittarina, ja se osoittaa, että 2005 ja jonkun aikaa sitä ennen oman pääoman tuotto on eurooppalaisilla pankeilla ollut heikkoa. Se on pysytellyt tuossa noin 5% tasolla, ja tässä 2015 tuossa on 5%, ja tässä on sitten maittain pankkien kannattavuuksia. Joillakin pankeilla oman pääoman tuotto on selvästi negatiivinen, ja useilla se on aika lähellä tässä 5 kieppeessä vähän yli. Täältä löytyy Suomi. Suomalaisten pankkien vakavaraisuus on tuossa
kokonaisuutena hiukan alle 10% oman pääoman tuottona. Meilläkin pankkeja on monenlaisia, mutta meillä pankit ovat varsin vakavaraisia, joka on omiaan laskemaan tietysti tätä tuottoastetta. Tässä semmoinen huoli valvojilla ja pankkisektoria seuraavilla on se, että oman pääoman tuotto on alempi kuin oman pääoman kustannus. Ja näinhän se ei voi pitkään jatkua. Eli oman pääoman kustannus pitäisi tietysti ylittää, jotta se on terveellä pohjalla. Oman pääoman kustannukseksi pankkitoiminnalle on arvioitu, että se on noin 9%. Siitä on tehty selvityksiä ja siitä voi olla montaa mieltä. Eri olettamuksilla päädytään vähän eri lukuihin, mutta jos se olisi se taso, joka on oman pääoman kustannus, niin silloin pankin pitäisi tietysti tuottaa enemmän kuin mitä se omasta pääomasta maksaa. Ja lyhyellä aikavälillä tämmöinen pankkien heikko kannattavuus myös se, että oman pääoman tuotto on alle sen, mitä oman pääoman kustannus, ei ole ongelma. Mutta pidemmällä aikavälillä se on ongelma ja silloin pidemmällä aikavälillä se aiheuttaa haittaa. Pankkien tappiot syövät sen vakavaraisuutta ja heikentävät kykyä harjoittaa liiketoimintaa. Ja näin myös kiinnostus pankkiin sijoituskohteena vähenee ja pankkitoiminnassa on totta kai olennaista se, että sijoittajien kiinnostavuus säilyy. Toimintamahdollisuuksia se heikentää siten, että rahoituksen saaminen voi olla heikompaa, jos toiminta tuottaa vähemmän kuin mitä se maksaa. Tässä on sitten oman pääoman tuottovaatimus euroalueen suurissa pankeissa punaisella. Siinä on pankit, jotka on niin sanottuja reunamaan pankkeja ja sinisellä ydinmaan pankkeja. Ja tässä ydinmaan pankkeihin on otettu Itävalta, Belgia, Saksa, Suomi, Ranska ja Hollanti. Ja reunamaat on Kypros, Espanja, Kreikka, Irlanti, Italia ja Slovenia. Ja sitten on katkoviivoilla painottamaton keskiarvo ja sitten vastaavasti punaisella reunamaat ja sinisellä ydinmaat. Ja te näette, että tuolla oman pääoman tuottovaatimus on pitkän aikaa euroalueen suurissa pankeissa ollut varsin matala ja sitten tässä reunamaiden painottamattomassa keskiarvossa näkyy myös tuo pudotus ja sitten nousu takaisin tuolle tasolle. Pankkien tulevaisuuden näkymät herättävät epävarmuutta sijoittajien keskuudessa, jonka johdosta sitten sillä voi olla vaikutusta myös pankkiosakkeiden kursseihin, tuo sillä sinne herkkyyttä. Ja tämä kuva nyt kertoo sen, että siinä on tiettyjä perusteita. Osa näistä tekijöistä, jotka vaikuttavat pankkien kannattavuuteen, on riippuvaisia suhdanteista ja osa on rakenteellisia. Minä tulen siihen vähän myöhemmin tässä esityksen aikana myös yksityiskohtaisemmin ja katsotaan sitä silloin. Finanssikriisin ja euroalueen velkakriisi, se valtiolainojen velkakriisi, niiden perintö rasittaa kannattavuutta. Ja tämä on yksi sellainen tekijä, joka on syytä huomioida. Se koettu aika johti taantumaan Euroopassa ja taantuman jäljiltä pankeissa on järjestämättömiä lainoja, ongelmalainoja, joiden ottajat eivät monista syistä, erityisesti taantuman mukanaan tuoman työttömyyden tai yrityksen ahdingon vuoksi, pysty suoriutumaan näistä lainanhoitovelvoitteista. Ja silloin nämä kirjataan näihin niin sanottuihin järjestämättömiin
saamisiin ongelmaluottoihin. Käytetään englanniksi termiä non-performing loans, NPL, ja sitä, se on yleinen lyhenne. Tässä nyt näkyy taas vähän niin kuin samalla logiikalla vuosien kehitys, miten järjestämättömien lainojen määrä on kasvanut suhteessa kaikkiin saataviin euroalueella ja tässä taittunut hiukan alaspäin 2015, mutta on selvästi yli 5%. Ja äskeisen saman logiikan mukaisesti tässä on kuvattu ne pankit, joilla tässä on pankki, jolla on eniten järjestämättömiä saamisia, ongelmaluottoja, lähes 40% kaikista saamisista. Ja sitten täällä pankit, joilla on kaikkein vähiten, ja silloin liikutaan prosentin ja alle prosentin tasossa. Ja tässä on puolet pankeista ja niiden järjestämättömien saamisten osuus kaikista saamisista. Kun muutetaan tämä rahaksi, niin puhutaan suurista summista. Siellä on noin 950 miljardia euroa, joka on sitten kun suhteutetaan koko euroalueen BKT:stä yli 9%. Ja jos sitten katsoo lainakantaa, niin se on noin 5%. Ja siihen voi suhteuttaa eri pankkien tilannetta ja katsoa sitten, minkälainen ongelma se on. Maittain nämä vaihtelevat huomattavasti ja eri maissa pankeittain huomattavasti, joka edellyttää, että kun tehdään arvioita, niin pitää mennä aina pankkikohtaiseen tarkasteluun ja arvioida, että miten pankit selviävät. Totta kai siellä voi olla kasautumia niin kuin ongelmamaissa, Kreikassa, Kyproksella, ehkä Italiassa, Irlannissa, Espanjassa ne määrät ovat korkeampia. Hoitamattomat lainat syövät pankkien kannattavuutta monella tapaa, tietysti jää saamatta korkotuottoja, se sitoo pääomia ja sitoo rahoitusta semmoisiin kohteisiin, jotka ei ole sitten ne varat käytettävissä parempiin kohteisiin ja sitoo eri tavalla resursseja, mukaan lukien sitten pankkihenkilöstön resursseja, hoitaa asioita, hallinnollisia kustannuksia ja näin poispäin. Makrotalousnäkökulmasta on ongelma, että näitä on suuri määrä, jolloin ne voivat osaltaan heikentää pankkien kykyä tukea reaalitalouden toipumista ja eivät kykene välittämään rahoitusta niin hyvin kuin ilman näitä lainoja. Ja hyvät kuulijat, tässä on yksi finanssikriisin opetus, että kun pankeilla on ongelmia talouden kriiseissä, monesti se toipuminen tapahtuu nopeammin, mutta finanssikriisin ja pankkiongelmien kautta se toipuminen kestää huomattavasti pidempään. Meillä on 10 vuotta siitä kohta, kun pahin vaihe finanssikriisissä koettiin ja silti näitä ongelmia tänä päivänä on tämmöinen määrä, joka edellyttää viranomaisilta toimia ja myös pankeilta itseltään toimia ongelman ratkaisemiseksi. Se vie aikaa. Minkä takia se vie aikaa, niin perimmäinen syy on tietysti, että tähän selvittämiseen tarvitaan rahaa. Ja se rahamäärä on se keskeinen. Pankeilla osalla on sen verran omat pääomat heikot, että yhdellä kertaa tätä tappiota ei voida ottaa, vaan joudutaan sitä sulattelemaan. Ja voi olla kyse muutoinkin vaillinaisista resursseista tai halusta ratkaista ongelmaa. Voi olla halu lykätä sitä ja odottaa parasta. Vähän peläten pahinta, mutta odottaen parasta. Näyttää siltä, että tässä tarvitaan vähän laajempi strategia, jossa on mukana sitten on valvojat ja pankit ja
erityisesti ne pankit, joilla tämä on ongelmallinen tilanne. Ja Euroopan keskuspankki uudessa valvojan ominaisuudessa on tätä asiaa ratkomassa osaltaan. Ja siihen ei ole odotettavissa yli yön ratkaisua juuri sen takia, että ongelma on sen verran suuri. Mutta niin kuin sanoin, niin tämä kertoo sen, että tämmöistä ongelmaa pitäisi pystyä välttämään riittävän ajoissa. Jonkun verran niitä välineitä on käytettävissä, jolla näihin voidaan puuttua. Ja silloin tarkoitan lähinnä niitä välineitä, joita valvojille ja viranomaisille on annettu hillitsemään epätervettä luoton kasvua. Monesti ymmärretään väärin, kun viranomaisten taholta pyritään sanomaan, että luoton antoa pitää hillitä, ajatellaan lainakattojen tai joidenkin muiden kannalta ajatellaan, että sillä pyritään suojaamaan pankkitoimintaa ja pankkia pitämään terveenä. Hyvin keskeistä siinä on kuitenkin se, että hillitään sitä riittävän ajoissa, jotta ei reaalitaloudelle tule sellaisia ongelmia, jotka vaikuttavat sitten huomattavasti vakavammin kuin yksittäisten pankkien kannattavuuteen tai sitten niiden vakavaraisuuteen. Matalan kasvun ja matalan koron toimintaympäristö on tässä suhteessa haitallinen. Se heikentää pankkien kannattavuutta koko Euroopassa. Tämä matala kasvu, heikot kasvuodotukset ja matala korko toimintaympäristöineen on johtanut siihen, että pankit ovat joutuneet sen ottamaan eri tavoin huomioon. Epävarmuus reaalitalouden kehityksestä vähentää pankkipalvelujen kysyntää, eikä tuo pankeille tuloa lainavolyymien tai palkkiotuottojen muodossa niin paljon. Tässä on kuvattu nyt pankkien tulonmuodostusta eri tavoin. Tässä näkyy se keskeinen pankin tuotto lähde, joka on korkotuotot. Keskeinen menoerä on korkomenot ja niiden kautta tuleva korkokate. Voi olla yllättävää, että vaikka korot ovat laskeneet, niin tämä korkokate on pysynyt yllättävän vakaana. Kun sitä taas katsotaan, että miten se pankkitoiminnan näkökulmasta, kuinka suuri on korkokatteen merkitys, niin aikoinaan olin pankkimies itse ja silloin oli semmoinen peukalosääntö, että pankkitoiminnassa tulee 2/3 korkokatteesta tuottoja ja loppu tulee erinäköisiä näköisinä palkkiotuottoina. Ja meillä Suomessa siihen aikaan, ja silloin minä puhun 90-luvun loppupuolta 2000-luvun aivan alkua, niin siitä korkokatteesta 2/3 tuli talletuksista, ei luotonannosta. Maailma on muuttunut sillä lailla, että nyt tällä hetkellä talletuksista pankit eivät kovin paljon saa korkokatetta, se tulee lähinnä luotonannosta. Mutta niin kuin näette, niin vaikka korkotuotot ovat selvästi laskeneet, pankit ovat kykeneet alentamaan myös korkomenoja. Ja näin ollen tämä väli itse asiassa on jonkun verran päässyt kasvamaan ja korkokate pysynyt vahvana. Sitten kun katsotaan, että miten ne eri maissa ovat tällä hetkellä, mikä osuus tulee korkokatteesta, se on tämä sininen osa. Sitten siellä on sijoitustoimintaa, se on tämä osa, tämä on erinäköisiä palkkiotuottoja, tämä lohenpunainen osa ja sitten tämmöinen pieni keltainen osa, joka osalle teistä vähän heikosti näkyy, mutta nämä kaikki kalvot on huomenna sitten teidän saatavissa meidän verkkosivuilta. Mutta siis tästä kun katsotaan, miten eri maissa ne tilanteet on, niin on maita, joissa korkokate muodostaa pankkisektorilla selvästi suurimman tulo-osan kaikista tuloista.
ja sitten pienenee tänne niin, että joissakin maissa vähän alle puolet tulee korkokatteesta ja palkkiotuottoina, sijoitustoiminnan tuottoina ja sitten muina tuottoina tulee loppuosa. Eli tämä on muuttunut aika paljon. Teillä voi olla kysymys mielessä nyt, että missä on Suomi? Suomi löytyy, hetkinen, tuosta. Eli meillä noin puolet tulee pankkisektorilla korkokatteesta ja sitten erinäköisistä muista palkkiotuotoista, sijoitustoiminnasta loput. Tuo äärimmäinen vasemmalla on Kreikka, siellä on Kypros ja sitten tulee naapurimaa Viro. Ja siitä tullaan tänne päin. Ja meidän vieressä on sitten Luxemburg ja Ranska. Ja tässä on euromaat listattuna. Joka tapauksessa korko on edelleen hyvin merkittävä tulonlähde pankeille ja negatiivinen korko muun muassa keskuspankin näkökulmasta tuo keskuspankille aika merkittävän osan korkokatteesta ja pankkien on sopeuduttava siihen, koska pankit kun tekevät keskuspankkitalletuksen, niin ne joutuvat maksamaan siitä, että ne saavat pitää rahaa keskuspankissa. Ja pidemmällä aikavälillä tämmöinen matalien korkojen, negatiivisten korkojen kausi kestäessään pidempään johtaa siihen, että pankkien kannattavuus heikkenee. Noin puolet tuotoista edelleen tulee sieltä korkokatteesta ja se on haaste. Teillä nyt voi olla kysymys, että no minkä takia korot ovat niin matalalla. Me mennään vähän pankkisektorin ulkopuolelle ja siihen liittyy se, että kun talouskasvu on heikkoa ja hitaampaa kuin aiemmin, niin silloin se niin sanottu luonnollinen korko, joka tarkoittaa, että talous on, jos ajatellaan koneistona tai mekanismina, niin on tasapainoisesti täyskäytössä. Ei ole semmoista, että korko joko liian korkea korko sitä hidastaisi sitä talouskasvua tai liian matala korko johtaisi ylikuumentumiseen. Puhutaan luonnollisesta korosta. Se on kaikkialla maailmassa tullut alaspäin. Ja se on johtanut siihen, että korkotaso on alempi. Ei se, että keskuspankit ovat tuoneet sen alas. Mitä keskuspankit ovat tehneet, niin keskuspankit ovat, jotta taloudessa tapahtuu elvytystä ja keskuspankit voivat tukea sitä talouden toimintaa, niin silloin keskuspankkien korko asettuu siinä tilanteessa tämän luonnollisen koron alapuolelle. Jos keskuspankit haluaa jarruttaa talouden kehitystä, niin silloin se korko asetetaan sen luonnollisen koron yläpuolelle. Ja aika usein tästä näkee niin kuin sellaisia käsityksiä, että nyt korot on sen takia alhaalla, että siinä olisi jotenkin erityinen rooli keskuspankkeilla tuoda sitä perusseikkaa, sitä luonnollista korkoa alas. Ja siellähän taustalla monia tekijöitä, kuten väestökehitys ja miksei teknologian kehitys, taloudellisen taantuman jäljet. Ja tämä tilanne tuskin muuttuu nopeasti. Rahapolitiikan virityksessä on todettu, että siinä tullaan pitämään näitä ohjauskorkoja pitkään alhaalla ja matalalla, joka kertoo sen, että myös tämä luonnollinen korko keskuspankkien näkökulmasta tulee säilymään alhaalla. Muun muassa Yhdysvalloissa keskuspankin pääjohtaja Janet Yellen totesi, että siellä tämä luonnollinen korko on, kun se aikaisemmin oli tämmöisellä niin kuin keskuspankin ohjauskoron näkökulmasta noin 4,5% tasoilla, niin nyt se on jossain 3% tasolla. Ja näin se on sieltä tullut.
Tämä näistä koroista ja sitten siihen, että mitä siellä on rakenteellisia seikkoja, jotka pitää ottaa huomioon. Ja ennen kaikkea eurooppalainen pankkisektori, siitä sanotaan, että se on tehoton ja pankkien kustannukset suhteessa tuottoihin ovat korkeat. Tässä on maittain tämmöinen kustannustuottolaskelma ja kertoo sen, että kuinka paljon liiketoiminnan kulut ovat kaikista tuotoista. Puhutaan tämmöisestä cost to income ratio ja siinä useilla pankeilla on tavoitteena 50%, joka tarkoittaisi sen, että kaikista tuotoista puolet menee toiminnan pyörittämisen kuluihin. Ja tässä on nyt kuvattu kahta eri vuotta, 2015 sinisellä tolpalla ja 2014 punaisella tolpalla, mediaani sinisellä 2015, mediaani 2014 keltaisella. Ne menee tähän noin 60-58%. Ja tämä kustannustuotto suhdeluku ei aivan kaikilta osin ole yksinkertainen sen takia, että jos sen haluaa oikein hyväksi, niin silloin leikkaa kaikki kustannukset pois. Ja luontevasti niin kuin se tapahtuu semmoisella pankilla, tämä kustannustuottoluvun paraneminen, joka on näivettyvä pankki, joka ei satsaa mihinkään, joka ei tee kehitysinvestointeja eikä panostuksia, ei markkinoi palveluja, ei kehitä uusia palveluita. Sen takia tämä on vähän harhainen, mutta kuitenkin se kuvaa aika hyvin sitä tilannetta, että jos on suuret kustannukset ja sitten ne pitää kattaa, niin jos se tilanne on semmoinen, että niistä kustannuksista ei oikein pääse helposti irti, niin se kertoo sen, että kannattavuuteen ja tähän tämmöiseen tehokkuuteen, rakenteelliseen tehokkuuteen tulee kiinnittää huomiota. Joka tapauksessa tässä eurooppalaisessa kuviossa pankkien osalta tämä luku on parantunut ja se on edelleen aika korkea joissakin maissa. Täällä on näissä maissa kaikkein korkeimmat 70-60, siellä on Saksa, Ranska, Italia. Ja tässä on euroalue keskimäärin. Ja teillä on ehkä kysymys, että no missä se Suomi on, ja Suomi löytyy täältä. Tässä Suomessa täällä toimivat pankit ovat tässä suhteessa paremmalla puolella. Meillähän Euroopassa on varsin paljon pankkeja, joilla on edelleen laajat konttoriverkostot ja rationointitarpeita. Meillä on todettu, että huomattavasti pienempi määrä pankkeja riittäisi. Pankeilla on paljon kapasiteettia ja sitten tämmöinen maittainen fragmentoituminen, maittainen toiminta heikentää tätä kustannustehokkuutta, jota voitaisiin tehdä entistä tehokkaammin yli rajojen. Ja saattaa estää myös sen, että semmoiset hyvät käytännöt, joita on joissakin maissa, niin siirtyisivät toisiin maihin ja hyvät toimintamallit eivät sitten laajene. Näistä toimintamalleista on sitten myös kokonaan erityyppinen asia liiketoimintatapojen rikkomisesta. Pankit ovat joutuneet maksamaan aikamoisia maksuja. Tässä on nyt sakkomaksuja ja oikeudenkäyntikuluja osalle pankeista. Tämä on nyt tämmöinen laaja otos, jossa on muitakin pankkeja kuin pelkästään eurooppalaisia pankkeja. Ja jälleen kerran nämä numerot sitten löytyy teiltä sieltä verkkosivuilta, jos haluatte tutustua. Ja nämä täällä on ensimmäisenä on Bank of America Corporation ja sen maksamia ja saamia erilaisia maksuja 46 miljardia puntaa. JP Morgan Chase, maailman suurimpia
ehkä suurin pankki toiminnaltaan, Amerikan suurin pankki, sillä 26 miljardia. Ja sitten siinä on erinäköisiä arvioita, joita on. Sieltä tulee eurooppalaisia pankkeja myös aika pian. Siellä on paljon julkisuudessa ollut Deutsche Bank ja BNP Paribas, ranskalainen pankki, Santander, Societe General, ING, muita eurooppalaisia pankkeja. Ja tämä on aikamoinen rasite pankeille ja näistä maksuista viime aikoina on ollut paljon uutisia myös Deutsche Bankiin liittyen, ja ne liittyvät niihin toimintatapoihin, joissa on mahdollisesti myyty tuotteita ilman riittävää informaatiota tai tehty semmoisia transaktioita, jotka ovat tämmöisten kansainvälisten ja joskus pelkästään Yhdysvaltain pakotelistojen mukaisia. Muun muassa Iran on ollut semmoinen maa, jossa transaktiot, jo pelkästään se, että transaktio toteutuu, niin on saattanut johtaa erittäin suuriin sakkotyyppisiin korvauksiin. Ja siellä on suuri joukko erilaisia rikkeitä. Nämä on tekijöitä, jotka vaikuttavat myös siihen pankkien suosioon sijoituskohteena ja ovat joillekin pankeille merkittävä rasite. Ei pelkästään niin kuin maineen takia, mutta myös ihan sen liiketoiminnan ja vakavaraisuuden. Silloin kun tulee useiden miljardien sakkomaksu välittömästi maksettavaksi, niin isollekin pankille se on suuri juttu. Voi mennä vahvakin pankki polvilleen. Kaikki nämä edellä mainitut pankkien kannattavuutta heikentävät tekijät liittyvät tavalla tai toisella finanssikriisiin. Oli ylikapasiteettia ja tarvittiin toimia, syntyi ylivelkaantumista just ennen kriisin edeltävää aikaa, ja sitten taustalla tässä on ne hoitamattomien lainojen ja reaalitalouden heikon tilan seikat. Ja niin kuin todettiin, niin jo aiemmin, niin sellaiset finanssikriisit, joissa on myös pankkikriisi mukana, niin on sekä kalliita että pitkäikäisiä. Ja jättää yhteiskuntaan pysyvän taloudellisen menetyksen, puhumattakaan sitten erilaisista sosiaalisista kustannuksista ja muista, jotka sinne syntyvät. Tämä on se suuri syy, minkä takia erityisesti 2008 jälkeen on aktivoiduttu sääntelyssä, pyritty semmoiseen sääntelyyn, jossa pankkitoiminnan rahoitusalan häiriöt eivät aiheuta sivullisille ongelmia, ja niin, että näitä ongelmia ei ratkaista, pankkien ongelmia veronmaksajien varoilla. Tämä on siinä mielessä onnistunut, että pankit ovat nyt selvästi vakaampia, parempia kestämään häiriöitä kuin ennen finanssikriisiä. On totta, että ne on voineet vaikuttaa myös pankkien kannattavuuteen kielteisesti, mutta huomioiden sitten ne haittavaikutukset siihen, että mitä on saatu aikaan, niin on uudistukset hyvin perusteltuja. Ja voi olla, että semmoisiin tuottotasoihin, joita nähtiin ennen finanssikriisiä, niitä selvästi yli 15% oman pääoman tuottoja ei tule, ja sinne ei ole paluuta. Tämä on sillä lailla pankkien näkökulmasta haasteellista, että samaan aikaan liittyy
pankkien omaan tulokertymään myös heikennystä. Ja näin ollen kaikessa tässä sääntelyssä pitäisi viranomaisten ja päättäjien pystyä kalibroimaan se siten, että pankkikilpailua ei tukahduteta ja pankeilta ei viedä sitten sitä innovoimisen ja kehittämisen kannustinta, ja että ne pystyisivät riittävän hyvin sopeutumaan näihin uusiin vaatimuksiin. Pankkiviranomaiset sitten huolehtivat eri testeillä siitä, että tämä kalibrointi olisi oikea ja myös pankit olisivat varmasti riittävän hyvässä kunnossa. Nämä stressitestit ovat sellaisia, joita on tehty jo pitkään. Se ei ole aivan uutta, mutta mikä on uutta, niin on se, että niitä julkistetaan ja kerrotaan yleisölle, kuinka niitä tehdään. Kerrotaan myös, että mitkä on ne löydökset. Nyt kun Euroopan pankkiviranomaisen European Banking Authorityn EBAn johdolla tehtiin näitä testejä, joissa myös Euroopan keskuspankki ja Euroopan järjestelmä ja riskikomitea oli mukana. Sieltä kerättiin kymmeniä tuhansia tietoja per pankki, jotka on sitten semmoisilla lomakkeilla tai templateilla kenen tahansa saatavilla. Ja sen jälkeen, kun tehdään se stressitesti, johon tehdään semmoinen skenaario tai skenaarioita, jotka ovat kehityskulkuja, jotka voivat olla hyvinkin epätodennäköisiä, mutta kuitenkin mahdollisia, niin niillä kehityskuluilla katsotaan, että miten pankit sitten ne kestävät. Kyseessä ei ole mikään kauneuskilpailu, eikä kyseessä ole mikään semmoinen, että asetetaan pankkeja paremmuusjärjestykseen. Monesti jotkut pankit, jotka pärjäävät hyvin niissä testeissä, niin kokevat, että tämä oli nyt merkki siitä, että olemme paras tai olemme vahvin tai näin. Siinä testataan se, että miten pankit häiriötilanteessa pystyvät toimimaan, ei sitä, kuinka hyvä pankki muuten on. Sen voisi kiteyttää siihen, että tarkastetaan, että mikä on tämmöinen heikossa talouskehityksessä tai muussa kehityksessä niin pankkien tappionkantokyky. Ja nämä testit, kun tehtiin viimeksi, niin siinä 2016 siellä oli 70% Euroopan pankkijärjestelmän kokonaisvaroista tässä testissä, siis 2/3. 51 pankkia, ja kaikki tämä tieto julkistettiin, mukaan lukien sitten ne eri tiedot. Ja heti kun se oli tehty, niin finanssialan ammattilaiset, erilaiset analyytikot, laittoivat ne tiedot omiin koneisiin ja tekivät omia skenaarioita ja kertovat omia näkemyksiä. Ja jotkut sanoivat, että nämä Euroopan pankkiviranomaisen testit oli löysiä tai ei ollut tehty oikein tai olisi voinut tehdä tiukemmalla skenaariolla. Mutta nämä tehtiin tiukemmalla skenaariolla kuin aiemmin, ja olennaista on, että tiedot on sitten niiden käsillä, jotka haluavat sitä tarkastella. Tärkeää on tietää se myös, että se stressitesti on sen hetken kuvaus. Pankit ovat dynaamisessa taloudessa elävät, ja kaikki se, mitä siellä tapahtuu, niin pitää ottaa sitten huomioon siinä niissä arvioissa, joita pankeista tehdään. Kun tämä testi tehtiin, niin saman aikaan, niin siitä oli muuten jonkun verran mediassa tietoja, että minkä ihmeen takia ei testattu portugalilaisia tai ongelmamaiden pankkeja. Mutta Euroopan keskuspankki testasi kaikki ne, jotka on siinä niiden valvonnassa. Ja sen jälkeen myös kansalliset viranomaiset ovat niitä tehneet, näitä testejä. Kaikkia testejä ei julkaista, mutta tämä julkistettiin kokonaisuudessaan kaikki ne tietoineen. Ja tässä kävi sillä lailla ilmi, että vaikka oli hyvin tämmöinen epäsuotuisa
skenaario, niin pankkien vakavaraisuus säilyi tällä nykyisellä mittarilla, joka on tämmöinen ydinvakavaraisuussuhde, selvästi parempana kuin pari vuotta aikaisemmin. Pankkien välillä oli merkittäviä eroja, mutta yhtä poikkeusta lukuun ottamatta kaikki pankit ylittivät sen stressitestin viitearvon, joka sinne oli aikaisemmin asetettu. Siellä siitä voi vetää sen johtopäätöksen, että vakavaraisuus ei ole se keskeinen suurin ongelma tällä hetkellä. Ja ehkä siinä niin kuin kysymykset liittyy siihen, että kuinka pitkällä aikavälillä kannattavuus kehittyy ja mikä on sitten se reaalitalouden kehitys, joka pankeille on täysin keskeinen sen pankkitoiminnan menestyksen näkökulmasta. Stressitesteissä on puutteita. Ne on yhden hetken poikkileikkaus. Sitten siellä liiketoimintastrategioita on vaikea ottaa mukaan. Joillakin voi olla erilaisia riskipitoisempia tapoja toimia ja ne voivat jäädä sinne huomiotta. Mutta se antaa erinomaisen kuvan yhdestä näkökulmasta ja sitten myös siinä mielessä hyvä, että ne, jotka haluavat asiaa tarkastella, niin tiedot on käsillä. Ja totta kai kaikkien pankkien tiedonantovelvollisuus erinäköisten osavuosiraporttien, vuosiraporttien ja muiden kautta on lisääntynyt huomattavasti, että ei olla pelkästään sen tiedon varassa, mitä mahdollisesti sitten pankin asioinnissa tai muussa saadaan. Pankkien kannattavuusongelmalle ei näy helpotusta ihan heti ja pankkiosakkeiden hinnat heijastavat markkinoiden odotuksia. Tässä nyt näkyy vähän pidemmällä aikavälillä, että miten pankkiosakkeet ovat kehittyneet Euroopan unionissa, Japanissa ja USA:ssa ja aika pitkälle samanlaista. Eurooppa on tämä violetti ja niin kuin näkyy, niin tässä 2015 2016 edelleen kehitys on ollut heikkoa. Ja tämmöiset heilahdukset on ajoittuneet suurten erinäköisten tapahtumien yhteyteen, muun muassa Brexit-tulos Ison-Britannian Euroopan unionin eroäänestyksessä johti siihen, että kurssit heilattivat, palautuvat kyllä aika nopeasti. On myös tutkittu, että jos talouskasvu lähtisi nopeasti liikkeelle, niin vaikuttaisiko se näihin pankkiongelmiin ja sitä kautta kursseihin. Ja pankkiongelmien osalta ei ratkaisua sieltä heti tule, vaan joudutaan niitä asioita sulattelemaan, jotka siellä haasteena on. Pankkisektorin merkitys on Euroopassa suuri, mutta se on pienentynyt sitä kautta, että myös muut rahoituslähteet ja tavat rahoittaa toimintaa on tulleet mukaan. Tässä näkyy pankkisektorin taseen kasvu, sitten miten muut rahoituslaitokset ovat kasvaneet ja sitten siellä on vakuutusyhtiöiden ja muiden rahoittajien määrä. Ja pankit on kasvattaneet luotonantovolyymeja, mutta täällä nämä muut sektorit enemmän. Kriisi on tietyllä tapaa tämmöinen, joka nähtiin 2008, tietysti vähän uuden ajan alku. Ja jos tässä katsoo tätä 2008, niin voi todeta, että siellä se muutoksen vaihe on tullut ja markkinaperusteisen rahoituksen kasvulle on otollinen aika. Kuluttajille, PK-yrityksille, suuryrityksille tietysti on hyvä, että mitä enemmän on rahoituslähteitä ja mitä enemmän siellä on kilpailua. Ja tämä kilpailu lisääntyy. Siellä on tulossa uusia toimijoita, digitalisaatio tuo
pankeille totta kai mahdollisuuksia ja on ehkä pankeille enemmän mahdollisuus kuin uhka tai ainakin pankkitoiminnalle. Olemassa oleville pankeille se voi tuoda lisää kilpailua, kuluttajille se tuo varmasti uusia mahdollisuuksia. Tässä näkyy, että miten tämmöiset digitalisaatio pohjautuvat uuden teknologian hyödyntämistä käyttävät sijoitukset ovat lisääntyneet. Ja tässä näkyy punaisella tämmöisten fintech, financial technology investoinnit, joiden määrä on selvästi kasvanut ja sijoitusten määrä on kasvanut. Ja sitten nämä on niin kuin näiden fintech-yhtiöiden sijoituksia ja sitten on siniset on riskipääomasijoitukset näihin fintech-yhtiöihin. Ja määrät alkaa olla erittäin suuria, puhutaan kymmenistä miljardeista dollareista ja sieltä tulee uutta kilpailua. Täällä on sen verran asiantuntevaa yleisöä, että tiedätte, että on iso ero sillä, että mikä on digitointi ja mikä on digitalisointi. Digitointi on sitä, jota aloitettiin Postisäästöpankissa 1958, kun IBM toimitti sinne tietokoneen ja pantiin tietokonekieleen tietoja ja se on sitä digitaalista tietoa. Ja nyt digitalisointi, niin se on hyppäys siihen, että toimintamallit, tavat toimia, työn kulut muuttuvat ja tämä tuo suuren muutoksen. Monet, jotka tarkastelevat tällä hetkellä ja puhuvat digitalisoinnista, niin miettivät helposti, että se on vain tiedon muuttamista digitaaliseen muotoon. Digitalisointi on paljon muuta ja se tuo sinne uusia toimijoita ja uusia toimintamalleja. Ja pankit itse ovat tässä hyvin aktiivisia olleet ja investoineet paljon. On hienoja esimerkkejä, miten tätä on tehty Suomessa. Hienoja esimerkkejä, miten suomalaista osaamista on nostettu maailmalle. Yksi johtavia pankkeja tällä alalla, espanjalainen BBVA, osti Holvi-nimisen yhtiön Suomesta, joka kehittää näitä palveluita juuri asiakkaille, jotka voivat hyödyntää sitten joustavaa digitaalista palvelumallia. Ja tästä oli hyvä esitys joku aika sitten Finanssivalvonnan järjestämässä seminaarissa. Kaiken kaikkiaan hyvä juttu, että lisää toimijoita sinne tulee. No mitä sitten pankit tulevaisuudessa tekevät ja onko niillä kyky uudistua? Uskon, että varmasti on ja ne tulevat sitä tekemään. Tehostamisen varaa Euroopassa pankeilla myös on ja sitä tapahtuu. Toimintamalleja muutetaan ja semmoinen iso muutos, joka on nyt nähty, niin on se, että semmoisesta vähän niin kuin riskipitoisesta investointipankkitoiminnasta on tultu tänne perinteisemmän pankkitoiminnan puolelle ja kilpailua on varsin paljon helpoissa tuotteissa, asuntoluotoissa, sen tyyppisissä ja uskon, että ajan kanssa kilpailua tulee myös vähän vaikeampiin tuotteisiin, jotka on PK-yritysrahoitusta ja vastaavaa. Joka tapauksessa teknologian hyödyntäminen tässä on aivan avainasemassa. Ja tässä on kysymysmerkki, onko pankeilla tulevaisuutta, ei tarkoita, että minä epäilisin sitä, mutta haluan korostaa, että se luottamus on tavattoman tärkeä siellä ja pankkisääntelyn ulkopuolella olevat yritykset, muun muassa tämän Holvin yksi perustajista kertoi, että heille pankkisääntely on hyvä asia, koska kun he täyttävät sen pankkisääntelyn vaatimuksen, niin he saavat semmoisen platformin, semmoisen alustan, jolla he saavat toimia ja pystyvät laajentumaan. Ja se oli yllättävää kuulla, että joku löytyy ystävä muistakin kuin muista sääntelijöistä, että löytyy ystävä kokonaan ulkopuolelta. Jotkut on sanoneet, että regulaattoreilla ei ole ystäviä, niin nyt poikkeus vahvistaa säännön. Ja varmasti ne pankit, jotka riittävän nykyaikaisin tavoin
antavat palveluja luotettavasti ja vastuullisesti toimivat, ettei tule niitä sakkomaksuja ja muita, niin tulevat pärjäämään. Hyvät ystävät, nyt aika on käytetty sillä lailla hyvin, että kaikki se, mikä menee nauhalle ja julkisuuteen, niin on tässä. Mutta sitten on tilaisuus vielä 10 minuuttia vastata kysymyksiin, jos kysymyksiä ja kommentteja on. Olkaa hyvät. Kiitos. Tämäkin voi mennä kuulemaan nauhalle. Mutta... Kiitos. Tässä vaan äskettäin mediassa sattui korvaan, kun tuo Björn Wahlroos mainitsi, että Saksan pankkitoiminta on läpimätää. Mitähän hän ei sitä mitään perustellut, miltä se nyt näyttää? Onko nämä Landesbankit vai ketkä siellä on niin kuin ongelmallisia? Tämä on vähän, ensinnäkin täytyy sanoa, että on erittäin hyvä, että näitä tämmöisiä kommentteja myös tulee ja arvioidaan ja sitten analysoidaan niitä pankkeja. Mutta voi olla väärin, että jos minä lähden yksittäisen henkilön kommentteja tulkitsemaan tässä, ja saksalaisesta pankkisektorista oli tuossa muutama kuva, joka kertoo sen, että mikä sen tehokkuus on näillä mittareilla ja muutoin, ja sitten julkisuudessa näitä asioita on ollut, että valitettavasti en tämän pidemmälle mene. Muita kysymyksiä, kommentteja? No uskaltako sitä kysyä ollenkaan näistä niin kuin EU:n eri alueista ja pankeista, kun esimerkiksi sitten, jos ei Saksasta voi puhua, niin voidaanko puhua Italiasta, että minkälaisen kriisin näette siellä sitten tuossa, siellähän saattaa hallitukset kaatua ja kaikki tuossa joulukuussa, että tämän vaalin jälkeen seuraava jännityksen kohdasta saattaa olla siellä, niin voitteko te siihen jotain kommentoida, siis Italian pankkitilanteessa? Italian pankkisektori. Hyvä kysymys, niin kuin edellinenkin oli erittäin hyvä kysymys, ja niihin joudutaan vastaamaan niin kuin näiden perusteella. Tässä näkyy Saksan pankkisektorin tämä liiketoiminnan kulujen tuottojen suhde, eli noin 70%, vähän reilut, on kuluja tuotoista. Italiassa se on tuolla reilut 60 tasolla. Ja katsotaan, tässä oli toinen, joka minusta on hyvin merkittävä. Täällä on oman pääoman tuottoja. Täältä kysymykseen liittyen löytyy Italia tästä. Oman pääoman tuotot varsin matalat, ja sieltä Saksa löytyy heti Italian vierestä. Ja sitten katsotaan, missä se oli se. Tämä velkakriisin perintö rasittaa kannattavuutta etenkin kriisimaiden pankeissa. Niin tässä yhteydessä minä mainitsin, että Italiassa näitä järjestämättömiä saamisia on enemmän kuin keskimäärin. Ja se on ongelma, jonka myös suhteen Italia itse on tehnyt toimia. Ne perusti semmoisen Atlante-nimisen rahaston, johon osallistuu sitten yksityisen sektorin toimijoita, ja sinne siirretään näitä järjestämättömiä lainoja. Kysymyksen osa liittyi sitten tähän poliittiseen tilanteeseen, ja se voi olla tosi vaikeaa, ja aika näyttää, että miten siinä käy, että kun sielläkin kansanäänestys on tulossa, ja niillä ei aina ole ollut ihan onnellinen loppu, mutta että vaikuttaako se pankkitoimintaan ja miten, niin se aika näyttää siihen. Tässä edessä on kysymys. Ole hyvä. Miten nämä stressitestit, kun niitä on aina kritisoitu, että ne joko ne ei ole niin kuin riittävän hyviä tai sitten on liian kauhean huonoja ja niin edelleen. Ja nyt niin kuin tässä tuli jo esillekin, että kriitikot ovat edelleenkin näitä testejä kritisoineet, niin mitä ne heidän argumenttinsa on tähän kritiikkiin ja onko se vaikuttanut jollakin tavalla nyt sitten mahdollisesti tuleviin stressitestien suunnitteluun? Erittäin tärkeä kysymys, ja tähän osittain yritin vastata, ja kritiikki on paikallaan. Kritiikistä on opittu, sitä on pitkin matkaa tullut. Sitten siihen siis näitä on tehty hyvin usein jo
ensimmäiset, joissa minä olin mukana valvonnan puolelta, oli jo ihan tuossa 2000-luvun alussa. Sitten niitä on tehty Yhdysvalloissa ja Euroopan lisäksi ja monella muulla alueella eri maissa tehty, ja koko ajan ne kehittyvät. Se keskeinen kritiikki, joka liittyy siihen, niin on se, että onko se skenaario, joka on siihen valittu, riittävän rankka. Että pitäisikö sen olla tiukempi. Ja se on vähän tämmöinen hypoteettinen asia, että sinne voi laittaa rankemman tai voi laittaa löysemmän. Mutta mikä on aivan A ja O keskeistä siinä, niin on se, että kaikki ne tiedot niistä, minkälaiset skenaariot, tämmöiset kehityskulut on luotu, niin kerrotaan ja kerrotaan, mihin ne vaikuttavat ja kerrotaan, että mitä kyseiset pankit ovat syöneet, minkälainen tase niillä on, minkälaisia riskipositioita ja miten ne sitten nämä eri tekijät vaikuttavat. Ja siinä on menty hyvin pitkälle avoimeen suuntaan niin, että ulkopuoliset, jotka ei ole testeissä mukana, voivat näitä tehdä. En muista, onko siitä nyt jo enemmän kuin 5 vuotta, mutta hyvä ystäväni, monen alan asiantuntija Lasse Lehtinen kirjoitti Apulehteen kolumnin, jossa hän sanoo näihin stressitesteihin liittyen, että taisivat olla vähän niin kuin batteriton alkometri, että se ei kovin paljon paljastanut. Niin todellakin näissä on menty, sekin kritiikki on hyvä, että semmoista tulee, mutta menty paljon eteenpäin. Niissä on niitä puutteita, jotka toin esille, ja sitten valvojat joutuvat ottamaan näitä muita asioita mukaan, että sehän ei ole ollenkaan semmoinen, johon valvonta esimerkiksi päättyy, että tehdään testi joka toinen vuosi ja sen jälkeen sitten ajatellaan, että nyt kaikki asiat on hyvin, vaan niitä seurataan koko ajan ja valvojat tekee uusia testejä, ja kun pankkien tilanne muuttuu, niin siihenkin pitää viranomaisten ottaa kantaa. Otetaan vielä 2 kysymystä tuosta, niin tai Rickard. No, muutama sana siitä, että miten eurooppalaiset versus muu maailma, tai muu maailma versus eurooppalaiset. Todella haastava kysymys sen takia, että tässä on ensinnäkin pankkien kannattavuuteen liittyviä eroja. On Euroopassa oman pääoman tuotolla mitaten pankit ovat vähemmän kannattavia kuin Yhdysvalloissa. Ja taas aasialaisten pankkien osalta on suuri osa niistä pankeista semmoisia, joihin ei samalla lailla osakeomistukseen eikä siihen arvoon pääse mukaan. Ja sitten myös vaikka kiinalaiset pankit ovat erittäin suuria toimijoita, ne ovat tulleet maailman suurimpien pankkien joukkoon, niin niiden arviointi on haasteellinen. Ja niihin on aina liittynyt epäilyjä siitä, että onko ne varmasti luvut riittävän yhdenmukaisia muiden kanssa ja noudatetaanko samoja sääntöjä. Ja näin ollen se on vaikeaa. Mulla on semmoinen kuva, että kaikki ne, jotka sieltä toimivat kansainvälisillä markkinoilla, niin joutuvat noudattamaan samoja sääntöjä ja noudattavat niitä myös jo pelkästään sen takia, että voivat olla yhteistoiminnassa muiden kanssa. Sitten mitä tulee stressitesteihin, niin ne on vähän vaihtelee, että 2014 eurooppalainen stressitesti tietyiltä osin ne skenaariot sanottiin, että ne ei ole yhtä vaativat kuin mitä Yhdysvalloissa oli. Ne on vähän eri tavalla tehtyjä, jolloin niitä ei suoraan voi mitata, mutta nyt tämä 2016 ollut testi oli vähintään yhtä tiukka, jos sitä voi niin kuin tämmöisen tiukkuuden skenaarion perusteella tehdä, mutta se minä haluaisin nyt myös ottaa tässä vähän teiltä pois mielestä sen, että se skenaario olisi tässä ratkaiseva, koska jokainen voi rakentaa sinne vielä heikomman kehityskulun, ajatella, että pörssikurssit laskevat enemmän tai talouskehitys olisi huonompi. Toivottavasti vastasin kysymykseen. Takana oli vielä Matias sanat se tuonne. Se on viimeinen kysymys. Joo, kiitoksia erittäin mielenkiintoisesta luennosta. Silloin tuon Lehman Brothersin kaatumisen yhteydessä niin arveltiin, että
myöskin Euroopassa on pankkeja, jotka ovat liian isoja, jotta ne voidaan päästä niin kuin vararikkoon niin, että osakkeenomistajat ja velkojat joutuvat maksamaan tämän, vaan että se menisi kuitenkin sitten jollain tavalla yhteiskunnan piikkiin. Ja että niitä ei myöskään voi käytännössä kuitenkaan pääomittaa niin paljon, että ne riskit olisivat, eivät niin kuin voisi toteutua. Ja silloin tarjottiin niin kuin erilaiseksi lääkkeeksi muistaakseni se, että ne pitäisi ehkä pilkkoa niin, että esimerkiksi korkean riskin toimintaa ei liitettäisi talletus-, otto- ja antolainaustoimintaan. Onko tämä niin kuin ajatus nyt haudattu? Siitä ei ole paljon kuullut. Kiitoksia. Meille sillä lailla läheinen kysymys, että Suomen Pankki oli hyvin tiiviisti juuri tässä problematiikassa mukana joitakin vuosia sitten. Pääjohtaja Erkki Liikanen johti semmoista korkean tason asiantuntijoiden työryhmää, joka teki esityksen Euroopassa pankkitoiminnan eri osien eriyttämiseksi, ja tällä tavoiteltiin sitä, että talletuspankkitoiminnassa tulevaa hyötyä ei saisi eri muodoissa tulevaa hyötyä ei saisi käyttää sitten korkeampi riskisessä toiminnassa. Ja myös Englannissa vastaavia hankkeita on Euroopan tai euroalueen ja Euroopan unionin osana tullut, puhuttiin tästä Vickers-hankkeesta, ja Yhdysvalloissa Volckers-sääntö, joka tähtää samaan. Haetaan se, että on pankkitoimintaa, jossa on talletuksia ja joka on tämmöistä tavallaan niin kuin tavallista perinteistä pankkitoimintaa, niin se pidetään eriytettynä näistä korkeampiriskisistä alueista. En tiedä, että meneekö se nyt minkälaisella vauhdilla eteenpäin, mutta se on edelleen Euroopan parlamentissa on tämä esitys. Sitä on hiottu eri tavoin, haettu niitä kompromisseja, että miten se voitaisiin tehdä. Samaan aikaan on tapahtunut sellaisia muutoksia, jotka veronmaksajien huolta hiukan hälventävät. Yksi on se, että on saatu yksi eurooppalainen valvoja. Toinen on se, että on saatu tämmöinen kriisiratkaisumekanismi, joka kriisiratkaisumekanismi toimii siten, että pankkeja voidaan hallitusti järjestellä. Kolmas on se, jossa puhutaan tämmöisestä kriisinratkaisudirektiivistä, jossa asetetaan velvollisuus sille, että jos pankki joutuu vaikeuksiin, niin pankin omistajat ja rahoittajat kantavat vastuun ennen kuin siihen saa käyttää veronmaksajien rahoja. Ja jos veronmaksajien rahoja poikkeuksellisesti jouduttaisiin käyttämään, niin siihen on tietyt rajoitukset. Ja tällä lailla se ongelma jonkun verran on hälventynyt, mutta todella edelleen vielä tämän niin kuin, tähän pankkien rakenteisiin liittyvään säädökseen on odotuksia, että se menee eteenpäin, ja silloin se täydentäisi näitä asioita. Mutta siellä on nyt pankkisääntelyssä valtavan paljon ollut erilaisia hankkeita, ja kyllä tämmöinen, niin kuin muistan entisenä pankkiirina, kun olin itse siellä toiminnassa, niin aina jos joku tuli ulkopuolelta sanomaan, että nyt pitäisi tehdä joku muutos siihen toimintaan, niin koettiin, että viranomaiset puuttuvat semmoiseen toimintaan, josta ne eivät oikein ymmärrä, ja pitäisi pysyttäytyä ulkopuolella, ja varmistettiin, että meidän pankkisektorin lobby, tämmöinen niin kuin toiminta vastoisen sääntelyn etenemistä olisi riittävän vahvaa, ja tässä on nyt varmasti nämä intressiryhmät kaikki mukana, ja toivotaan, että asia menee sillä lailla eteenpäin, että siinä saataisiin järjestelmä, joka myös antaisi mahdollisuuden näiden suurten ongelmatapausten hoitamiseen. Nyt minä kiitän teitä
ei pelkästään kärsivällisyydestä kuunnella, mutta erinomaisista kysymyksistä. Oli hieno tilaisuus ainakin näin luennoitsijalle. Kiitoksia.